sumuista päivää Joensuusta. Se oli Spoka TV-uutisia ja minä olen Sakari Nupponen. Se tuo Sirkkalan silta lopultakin aukaista. Puheita pidettiin ja torvet soi. Puheista jäi sen verran mieleen, että sillä suunnittelu on tarvittu mahdottoman määrä suunnittelijoita. Ja työmiehiä, niitä oikeita työmiehiä, niitäkin on ollut aikamoinen sakki. Ja se jää kansan mieleen, että tuo silta se on mahdottoman painava. Silti se vaan nousee ylös ja alas. On nimittäin semmoiset sylinterit, jotta oksat pois. Huomenna vietetäänkin Joensuu-päivä. Samalla 100-vuotispäiviä viettää kaupungin talo. Ja sen suunnittelemiseen sitä ei tarvittu kuin yksi mies, Eliel Saari. Juhlan kunniaksi talon on valaissut maailmallakin mainetta niittänyt Kari Kola. Siinä oli tämän viikon aiheet. Ensi viikolla taas uutta. Ja nyt testataan, kestääkö uusi silta Nupposen paine. Keskitys. Sakari, mitä sinä täällä teet? Henkailen.